Mutta hyvä. Mua pyydettiin puhumaan tästä Oulu 26 kulttuuripääkaupunkivuoden vaikutusten seurannasta ja indikaattoreista, joita me ollaan tätä varten kehitetty. Eli mä oon tosiaan yksi tutkija tiimissä, joka meillä täällä Kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporessa seuraa ja arvioi tätä kulttuuripääkaupunkitoimintaa. Me ollaan oltu mukana pitkään, jo varmaan vuodesta 2018, tukemassa sitä hakemusvaihetta tiedontuotannon kautta. Ja nyt sitten sen jälkeen, kun tämä valinta tuli, niin ollaan sitten toteutettu tätä tutkimus- ja arviointityötä. Mutta ihan lyhyesti tästä Oulu 26. Tämä onkin varmaan monelle tuttu, mutta tämä on tosiaan nyt sitten Suomessa 3. kulttuuripääkaupunki Helsingin ja Turun jälkeen. Ja kokonaisuudessaan tämä kulttuuripääkaupunkitoimintahan on EUn projekti vuodesta 1985 toteutettu. Se on EUn pitkäaikaisimpia kulttuurihankkeita, mikä on edennyt vähän erityyppisissä vaiheissa. Ja viimeisin vaihe ikään kuin alkoi tuossa 2020, milloin tehtiin uudet ohjeistukset ja kriteerit näille kulttuuripääkaupunkitoiminnalle. Ja siellä EU on määritellyt tälle toiminnalle omia tavoitteitaan. He nimeää ne, että on tämmöisiä yleisiä ja erityisiä tavoitteita, ja sitten vielä toiminnallisia tavoitteita. Mutta näihin yleisiin tavoitteisiin kuuluu muun muassa edistää kulttuurin panosta kaupunkien pitkän aikavälin kehitykseen niiden omien strategioiden ja painopisteiden mukaisesti. Eli tässä korostuu ikään kuin se paikallinen ja alueellinen toiminta ja ne lähtökohdat, mitä eri kaupungeilla ja alueilla on. Ja tämä on ikään kuin keino sitten toteuttaa niitä paikallisia ja alueellisia tavoitteita. Oulu on tosiaan Euroopan kulttuuripääkaupunki yhdessä 39 kumppanikunnan kanssa. Eli tämä on tämmöinen vahvasti alueellinen hanke. Siinä hakuvaiheessa oli mukana muistaakseni 32 muuta kuntaa Oulun lisäksi, mutta tämä määrä on tässä vielä sitten valinnan jälkeen kasvanut. Eli valinta tehtiin tuossa vuonna 2021. Ja Oulu 26, mikä on tämän koko kulttuuripääkaupungin nimi, niin heidän tavoitteena on siis pohjoisen alueen kehittäminen laajasti. Ja päätavoitteena on saada aikaan tämmöinen kulttuuri-ilmaston muutos. Ja tätä konkretisoi sitten tämmöiset pitkän aikavälin tavoitteet, mitä on siinä hakukirjassa 3. Eli halutaan luoda eloisa kiehtova kaupunki, tasapainoinen yhteisö ja luova alue. Eli tässä on kyse siitä, että halutaan tavallaan yhteensovittaa näitä paikallisia ja alueellisia tavoitteita tuohon eurooppalaiseen laajempaan kulttuuripääkaupunkitoiminnan kehitykseen. Ja kuten lyhyesti totesinkin, niin meidän rooli Kuporessa on tuottaa tietoa tästä toiminnasta, toiminnan vaikutuksista ja vaikuttavuudesta, ja me toteutetaan myös tämmöinen EUn edellyttämä kulttuuripääkaupunkitoiminnan arviointi. Eli me ollaan tiiviissä yhteistyössä Oulu 26 kanssa, mutta samaan aikaan toteutetaan täältä niin kuin organisaation ulkopuolelta tämmöistä objektiivista seurantaa ja arviointityötä. Mä näytän tässä nopeasti tämän Oulu 26 toteutusalueen, että mikä konkretisoi tämän hankkeen laajuutta. Eli tässä on mukana nyt se yhteensä 40 kuntaa 4 maakunnan alueelta. Ja kaikki nämä kunnat on tehnyt päätöksen tosiaan osallistua tähän toimintaan. Ja Oulu on tietysti tässä keskeinen sinänsä, että nimen puolesta ja siitä, että alun perin päätös hakea tätä kulttuuripääkaupunkititteliä tehtiin silloin Oulun kaupunginvaltuustossa. Mutta hyvin vaihteleva joukkohan tämä on kuntia ja tosiaan tavoitteita, mitä tuossa edellä mainitsin, niin pitäisi sitten toteuttaa näissä kaikissa kunnissa ja maakunnissa jollakin tapaa. Että on kunnianhimoinen, se edellyttää yhteistyötä, mutta se myös haastaa tämän toiminnan seurantaa ja arviointia tämän maantieteellisen laajuuden kautta. Tänään puhutaan nyt erityisesti näistä vaikutuksista ja vaikuttavuudesta. Eli tosiaan näiden tavoitteiden kautta
Oulu 26 toiminnalla pyritään saamaan aikaan sellaisia vaikutuksia, jotka olisivat pitkäkestoisia. Kulttuuripääkaupunkitoiminnassa puhutaan tämmöisestä legacysta, perinnöstä, että siitä, että asiat jollakin tapaa on erilaisia kulttuuripääkaupunkivuoden jälkeen kuin sitä ennen. Vaikuttavuudesta taas sitten puhutaan silloin yleisesti, kun nämä toiminnan aikaansaamat vaikutukset vastaa sellaisia vaikutuksia, joita on tavoiteltu. Eli vaikuttavuus voidaan määritellä tämmöisenä toivottuna ja tavoiteltuna muutoksena. Samaan aikaan tietysti on selvää, että vaikuttavuuden osoittaminen, tarkastelu on monesta syystä haastavaa. Esimerkiksi sen takia, että toiminnalla voi olla, usein onkin, odottamattomia vaikutuksia, sellaisia vaikutuksia, joita ei osattu ennakoida. Ja sitten myös alueellisessa kehittämisessä, paikallisessa kehittämisessä tapahtuu tietenkin jatkuvasti hyvin paljon ja toimintaympäristö on muutoksessa monella tasolla. Eli vaikutuksia aikaansaa myös hyvin monet muut asiat ja niihin vaikuttaa monet muut asiat kuin yksin kulttuuripääkaupunkitoiminta. Eli haaste on just siinä, että miten tarkastellaan niitä vaikutuksia, joita nimenomaan esimerkiksi Oulu 26 toiminta saa aikaan suhteessa muuhun. Lähtökohtana tässä vaikutusten ja vaikuttavuuden seurannassa kulttuuripääkaupunkitoiminnan kohdalla on nämä EUn tavoitteet, koska tämä toiminta lähtee sieltä ja myös EU on määritellyt tämmöiset tietyt kriteerit sille, että mitkä kaupungit ja alueet voi saada tämän kulttuuripääkaupungin tittelin. Mutta samaan aikaan näitä tavoitteita on tosiaan sovitettu paikalliseen ja alueelliseen kontekstiin, niitä on sanotettu paikallisista ja alueellisista lähtökohdista. Ja tämä tavoitteiden yhteen sovittaminen kuvataan myös siinä hakukirjassa. Siinä kerrotaan, että nämä 3 pitkän aikavälin päätavoitetta on liitetty näihin EU:n kulttuuripääkaupunkitoiminnan tavoitteisiin. Ja miksi puhun tavoitteista erityisesti, niin ne on vaikutusten ja vaikuttavuuden arvioinnin ja seurannan hyvin keskeinen osa. Tässä on kuvattu tämmöinen niin kutsuttu looginen malli, joka on lähtökohtana nyt esimerkiksi tämän Oulu 26 toiminnan vaikutusten seurannalle. Eli tässä on kuvattu tämmöinen tietynlainen prosessi, millä tapaa vaikutuksia ja vaikuttavuutta syntyy ja missä eri kohtaa asioita voidaan tarkastella. Tuolla vasemmalla on lähtökohta, se on tietty tarve, mistä toiminta lähtee. Tässä tapauksessa nyt esimerkiksi on sanotettu tämä tarve luoda elinvoimaa, vetovoimaa, pitovoimaa Oulun seudulle. Nämä on ne lähtökohdat, mistä on lähdetty hakemaan tämmöistä kulttuuripääkaupunkititteliä. Sitten on asetettu tavoitteita hyvin monella tasolla, on siellä EU-tasolla tavoitteita, sitten on paikallisia tavoitteita Oulussa, muissa kunnissa. Ja sitten tietenkin tavoitteita on asetettu nimenomaan kulttuuripääkaupunkitoiminnalle tässä hakukirjassa. Ja ne on nyt sitten nämä kolme keskeistä päätavoitetta, eli eloisa, kiehtova kaupunki, tasapainoinen yhteisö ja luova alue. Sitten voidaan tarkastella resursseja, joita tähän toimintaan ohjataan. Eli siellä on henkilöstöresurssia, aktiivista toimintaa, siellä on rahoitusta, siellä on verkostoja, hyvin erityyppistä. Ja näiden kautta sitten toteutetaan toimenpiteitä. Tässä kulttuuripääkaupunkitoiminnan kehyksessä nämä on nyt etenkin ohjelmahankkeita, mitkä kytkeytyy siihen toimintaan, mutta tehdään myös paljon muuta tietenkin tämän toiminnan piirissä. Sitten tässä prosessissa, tässä mallissa näiden asioiden kautta syntyy sitten tuotoksia, vaikutuksia ja vaikuttavuutta. Esimerkkejä tuotoksista voi olla tämmöiset konkreettiset, järjestetään tapahtumia, järjestetään tilaisuuksia, näyttelyitä, tehdään projekteja, tiloja. Ja sitten vaikutuksia, ne on yleensä vähän tämmöisiä pidempijänteisempiä, eli mitä näistä tuotoksista seuraa, mutta tämä ei ole aina ihan selkeä näiden erottaminen. Mutta esimerkkejä nyt odotetuista vaikutuksista kulttuuripääkaupunkitoiminnalle on esimerkiksi alueellisen kulttuuritarjonnan, sen saatavuuden kehittäminen, osallistumisen muotojen moninaistuminen ja esimerkiksi toimintaedellytysten ja ansaintamallien kehittyminen siellä paikallisella toimialalla. Ja näiden kautta sitten voidaan todeta, että syntyy vaikutuksia, syntyy suoria vaikutuksia ja myös epäsuoria vaikutuksia. Ja sitten
tavoitteena on tietysti se pitkän aikavälin vaikuttavuus. Miten tätä prosessia sitten seurataan? Tässä tullaan nyt näihin indikaattoreihin, ja nämä juontaa nyt sieltä EU:n toiminnasta. Eli EU on tehnyt tämmöisen ohjeistuksen kulttuuripääkaupunkitoiminnan seurannasta ja arvioinnista. Ja siellä listataan joukko tämmöisiä ohjeellisia indikaattoreita. Ja EUn ajatuksena tässä on ollut yhtenäistä ja kehittää sitä kulttuuripääkaupunkitoiminnan seurantaa sillä lailla, että eri paikallisissa, alueellisissa, kansallisissa konteksteissa toteutettavalle toiminnalle saataisiin jollakin tapaa tiettyjä yhtenäisiä seurannan muotoja. Mutta samalla EU myös toteaa, että indikaattoreita tulee tarvittaessa muotoilla edelleen sekä täydentää suhteessa erilaisiin toimintaympäristöihin. EU myös määrittelee, että indikaattorien pitää täyttää tämmöiset niin kutsutut SMART-kriteerit. Täytyy olla täsmällisiä, mitattavia, saavutettavia, relevantteja suhteessa siihen toimintaan, mitä halutaan seurata, ja aikasidonnaisia. Indikaattorilla tässä meidän seuranta- ja arviointityössä me tarkoitetaan nyt ensisijassa määrällisiä tunnuslukuja. Eli ne täyttää nuo SMART-kriteerit. Mutta lisäksi me ollaan todettu Kuporessa, että halutaan toteuttaa tämmöisiä syventäviä laadullisia tarkasteluja, joiden ajatus on se, että ne täydentää näitä määrällisiä indikaattoreita ja laajentaa sitä meidän ymmärrystä näistä vaikutuksista ja myös muista tekijöistä, jotka saa aikaan erilaisia vaikutuksia ja vaikuttavuutta siellä alueella. Mutta nyt kun puhun indikaattoreista, niin puhun tosiaan näistä määrällisistä tunnusluvuista. Tämä Oulu 26-toiminnan tavoiteasetanta on hyvin laaja. Että noiden 3 päätavoitteen lisäksi siellä alla on hyvin paljon erilaisia spesifimpiä tavoitteita. Ja jotta me saadaan konkretisoitua tätä tavoiteasetelmaa tässä seuranta- ja arviointityössä, niin me ollaan kehitetty tämmöinen temaattinen jako. Eli meidän seurannan ja arvioinnin kehys on jaettu tämmöiseen 7 toisiinsa monin tavoin limittyvään temaattiseen kokonaisuuteen. Me ajatellaan näitä tämmöisenä tietynlaisina ikkunoina tai perspektiiveinä. Eri näkökulmista katsotaan sitä toimintaa. Ja ne on kuvattu tässä, eli sisällöt ja tarjonta tuolla numerolla 1, sitten taide- ja kulttuurialan toimintaedellytykset, tilat, osallistuminen ja osallisuus, yhteisöllisyys ja hyvinvointi, maine ja imago ja sitten kulttuuri-ilmastonmuutoksen kehitys. Tämä on vähän tämmöinen kokoava teema. Näiden teemojen fokuksena on nyt nimenomaan Oulu 26-toiminta, jota me seurataan, ja sen tavoitteet, joita me seurataan. Mutta samaan aikaan sitten tuolla keskellä on todettu, että tämä on osa laajempaa alueen taloudellista, sosiaalista, kulttuurista kehitystä. Ja tähän liittyen myös me tarkastellaan sitten tiettyjä tunnuslukuja, että me saadaan hahmotettua sitä laajempaa kuvaa siinä alueen kehityksessä. Ja nämä teemat, indikaattorit on kehitetty tiiviissä yhteistyössä Oulun kulttuurisäätiön kanssa. Tämä on ajankohtainen tämä meidän tutkimushanke, erityisesti sen takia, että me ollaan juuri julkaistu tämmöinen lähtötilanneraportti, mikä löytyy Kuporen verkkosivuilta. Mä linkkaan heti mun esityksen jälkeen. Mä nyt näen keskusteluboksia, mutta löytyy sieltä Kuporen sivuilta varmaan pääsivulta myös linkki. Eli me ollaan tehty tämmöinen raportti, missä me ollaan näiden indikaattoreiden kautta tarkasteltu sitä, että mistä tilanteesta vuonna 2022 lähdetään toteuttamaan tätä Oulu 26 kulttuuripääkaupunkivuotta. Ja tämä raportti on juuri julkaistu myös ihan viime päivinä myös englanniksi. Ja nyt tässä esityksessä mä nostan esiin joitakin indikaattoreita, eli näitä määrällisiä indikaattoreita tästä raportista, mutta täältä löytyy tarkempaa tietoa ja myös täällä on tarkemmin selitetty, että millä perusteella me ollaan valittu nämä tietyt teemat, miten me ollaan edetty tässä prosessissa. Ja selvä on, että tässä vaiheessa, kun me tarkastellaan vuotta 2022, niin meillä ei ole tietoa vielä kaikesta
mitä me halutaan seurata. Esimerkiksi kulttuuriohjelmaa on hyvin rajatusti vielä toteutettu, joten monessa kohtaa meidän pitää tässä lähtötilanteessa vielä nojata sellaisiin tietoihin, joita me saadaan esimerkiksi hakukirjasta. Ja sitten nyt tämän seurantaprosessin myötä, niin tietenkin tiedot täydentyy ja me saadaan kuvattua sitä muutosta. Mutta joo, esimerkinomaisesti mä käyn läpi nyt muutamia indikaattoreita tästä meidän paketista. Tässä on nyt kakkosteema, eli tämä taide- ja kulttuurialan toimintaedellytykset. Ja näissä on kuvattu tosiaan hyvin tiiviisti aina tuo indikaattorin nimi, sitten tämä lähtötilanne, vuoden tilanne ja sitten tuo lähde. Ja tämän nostin esiin sen takia erityisesti, että tämä ehkä hahmottaa sitä, että miten me yritetään tarkastella myös kunkin teeman alla eri näkökulmista asioita. Meillä on täällä lähteenä toimijakysely, eli kysely taide- ja kulttuuritoimijoille Oulu 26-alueella. Ja tätä kautta me ollaan saatu tietoa siitä, että miten toimijat kokee tai koki vuonna 2022 kotikunnan toiminnalle osoittaman tuen, mahdollisuuden osallistua kulttuurikoskevaan päätöksentekoon ja sitten millä tavalla nämä toimijat tekevät yhteistyötä alueella. Meillä on tämmöisiä skaaloja huonosti, hyvin, ei lainkaan runsaasti. Ja indikaattorimuodossa nämä on käteviä, että me ollaan pystytty tiivistämään nämä tiettyihin tunnuslukuihin. Et me nähdään just tuota ensimmäisiltä riveiltä, että tällä hetkellä esimerkiksi tuo kokemus mahdollisuudesta osallistua kulttuurikoskevaan päätöksentekoon kotikunnassa on taide- ja kulttuuritoimijoiden näkemyksen mukaan ennemmin heikko kuin hyvä. Eli on asioita, mitä tämä osoittaa, että on kehitettävää ja sitä, että me pystytään helposti seuraamaan sitä muutosta. Sitten tässä on otettu tosiaan lähtötilanteessa tietoa tuosta hakukirjasta, eli on suunniteltu kansainvälisten yhteistyöprojektien osuudeksi varsin suurta osuutta, 82%, mutta sitten tätä aletaan myös tietysti seurata sit toteutuneen ohjelman osalta, kun se alkaa käytännössä muotoutua. Sitten meillä on myös toisenlaista kyselytietoa tässä indikaattoreissa, eli me tehtiin kysely valtuutetuille Oulu 26 kunnissa. Ja sieltä me saatiin sitten näkemystä päätöksentekijöiden suhtautumisesta Oulu 26 toimintaan ja kulttuuriin, mitkä on molemmat varsin positiivisia. Noissa on noita tähdet, mä en ottanut niitä tähän, mutta täällä on avattu sitten, mitä väittämiä täällä alla on. Ja osassa me ollaan tehty myös tämmöisiä summamuuttuja, eli on yhdistetty tietoa monesta eri väittämästä tähän samaan yhteen tunnuslukuun, jotta me ollaan päästy tämmöiseen SMART-periaatteiden mukaisiin kiteytettyihin indikaattoreihin. Sitten minulla on esimerkki tiloja koskevista indikaattoreista. Tässä on tosiaan myös, nämä kuvaa sitä, että nämä on hyvin laajoja nämä kokonaisuudet, esimerkiksi tiloihin liittyvät tavoitteet hakukirjassa ja muuta. Et indikaattoreissa meillä on puristettu nämä aika tiiviiseen listaan, mutta samaan aikaan meillä on niitä syventäviä laadullisia tarkasteluja, joita mä en nyt tässä esityksessä käsittele sen tarkemmin, mutta niiden kautta me pystytään avaamaan näitä teemoja laajemmin myös näiden indikaattorilukujen ulkopuolella. Mutta tässä tila-asian kohdalla meillä on myös tämä monilähteinen menetelmä. Me saadaan tietoa ohjelmatyön järjestelmistä sitten, kun ohjelma alkaa laajemmin toteutua. Siitä esimerkiksi, missä paikoissa ohjelmaa toteutetaan, kuinka suuri osuus toteutetaan hybridimuodossa ja millaisia uusia kulttuuritiloja tai kuinka paljon niitä alueella tullaan avaamaan. Sitten me saadaan hakukirjasta nyt lähtökohtaisesti tietoa siitä, miten halutaan järjestää tapahtumia vakiintuneiden tilojen ulkopuolella. Tämä on hyvin yksi keskeinen tavoite tässä Oulu 26 toiminnassa, laajentaa sitä tilojen muotoa ja käyttöä. Ja tätä me pystytään tosiaan jatkossa seuraamaan myös sieltä ohjelmatyön järjestelmien kautta tarkemmin. Tässä me myös hyödynnettiin toimijakyselyä. Eli me saatiin sitten myös näkemyksiä siitä, että miten kulttuuritoimijat kokee toimintaedellytyksensä tilojen suhteen ja sen, että kuinka hyvin se oma kunta tarjoaa tiloja kulttuuritoiminnan käyttöön. Tässä on myös hyödynnetty näitä summamuuttujia.
Mutta monilähteisyys tekee sen, että me saadaan samoihin teemoihin liittyen vähän eri näkökulmista aineistoa, jotta se seuranta monipuolistuu ja meidän indikaattorikokonaisuus tulee ikään kuin vakaammaksi. No sitten on esimerkki osallistumista ja osallisuutta kuvaavista indikaattoreista. Tämä nyt osoittaa sen, että meidän tässä seuranta- ja arviointityössä fokus on siinä Oulu 26-toiminnassa. Eli täällä on indikaattoreina ohjelman kävijämäärä, kiinnostus osallistua Oulu 26-ohjelmaan, sitten tähän ohjelmaan osallistuvien toimijoiden määrä, 26 henkilöstömäärä, mutta sitten samaan aikaan myös niin kun halutaan vähän laajemmin katsoa sitä asukkaiden kokemusta. Eli tässä me ollaan pystytty hyödyntämään kansalaiskyselyä, jossa on aika suuri vastaajajoukko tuolla vuodelta 2022 koskien. Tälleen me saadaan kokemusta kulttuurin osallistumisen esteistä laajemmin tällä Oulu 26-alueella, ei yksin Oulu 26-toimintaan osallistumisen esteistä. Mutta tämä laajempi tarkastelu myös auttaa hahmottamaan sitä, että mitkä esteet on mahdollisesti sellaisia, mihin kulttuuripääkaupunkitoiminnan ja esimerkiksi kulttuuriohjelman kautta voidaan vaikuttaa. Sitten me kysyttiin kansalaisilta myös asukkaiden kiinnostusta osallistua Oulu 26-toimintaan. Ja sitten me pystyttiin erottamaan sieltä vielä tämmöisen taustatiedon kautta se, että ketkä vastaajat kokee itsensä johonkin vähemmistöön kuuluviksi, ja sitten pystyttiin katsomaan erityisesti heidän kiinnostusta osallistua Oulu 26-toimintaan. Tämä liittyy myös siihen Oulu 26-toiminnan keskeisen tavoitteeseen laajentaa osallistujajoukkoa kulttuuriin. Ja tämä osoitti tietysti, että hyvin moni on jo tässä vaiheessa kiinnostunut osallistumaan. Mä katson tuota kelloa, että mennään ehkä vielä eteenpäin tähän. Tämä on nyt viimeinen tämmöinen esimerkki-indikaattorisetti, mitä käyn läpi. Eli tämä on nyt se kulttuuri-ilmastonmuutoksen kehitys. Ja tämähän on vähän tämmöinen kokoava teema, tämä kulttuuri-ilmastonmuutos, mihin liittyy kaikki nuo aiemmat temaattiset tarkastelut, mitä kuvasin siellä semmoisessa kukkakuviossa. Mutta tässä määrällisessä SMART-indikaattoripuolessa me ollaan hyödynnetty tämmöistä keskiarvotarkastelua. Eli me ollaan tehty kyselyjä paitsi toimijoille, kansalaisille, valtuutetuille, myös kulttuurista vastaaville viranhaltijoille Oulu 26 kunnissa. Eli meillä on tavallaan 4 eri perspektiiviä nyt tähän kulttuuri-ilmastoon. Ja kaikilta on kysytty asteikolla 0–10 arviota kulttuuri-ilmastosta. Osalta on kysytty rajatummin Oulun kulttuuri-ilmastosta ja osalta sitten oman kunnan. Näin me saadaan vähän erilaisia näkökulmia myös tähän. Ja tämä on myös semmoinen hyvin konkreettinen indikaattori, mitä me pystytään sitten seuraamaan. Ja tavoite tietysti Oulu 26-toiminnalla on se, että se kulttuuri-ilmasto kehittyy, kokemus siitä paranee, eli se, että nämä luvut sitten tässä vuosien saatossa nousisivat. Mutta tässä on hyvin tiiviisti nyt kuvattu nämä meidän määrällisiä indikaattorisettejä. Kuten sanottu, niin siellä raportissa on sitten kaikkien teemojen osalta myös tämmöinen määrällinen taulukko. Tähän viimeiselle slaidille mä kokosin tiiviisti semmoisia ajatuksia ja ehkä omia näkemyksiä siitä, että mitä me ollaan tässä vaikutusten ja vaikuttavuuden seurannasta opittu tämän Oulu 26-toiminnan myötä jo tässä vaiheessa. Ensin kirjasin tuon tavoitteiden asettamisen tärkeyden. Mä muistan sitä loogista mallia, niin siellä just se tarve, tavoitteet on sen toiminnan lähtökohta ja vaikuttavuus on sitä tavoiteltua muutosta. Että on tosi tärkeää, että tavoitteet on sillä lailla konkreettisia ja me tiedetään, mitä on tarkoitus saada aikaan, eli me tiedetään, mitä on tarkoitus seurata ja siten me pystytään oikeasti osoittamaan sit niitä vaikutuksia ja vaikuttavuutta. Toinen pointti on tämä monipuolisten tietolähteiden hyödyntäminen, eli se, että me saataisiin mahdollisimman monipuolinen kuva tarkasteltavasta ilmiöstä, vaikka ne indikaattorit on puristettu hyvin tiiviiseen yhteen tunnuslukuun, joka totta kai aina jollakin tapaa
se ei koskaan ole suora kuva siitä todellisuudesta, se on yksi perspektiivi siihen. Mutta se, että me pystytään hyödyntämään erilaisia aineistoja, niin me pystytään myös indikaattoreissa saamaan tämmöinen monipuolinen perspektiivi siihen asiaan. Ja yksi, mitä me ollaan myös pyritty hyödyntämään, on jo eri tahoilla koottava tieto. Eli ei tehtäisi valtavasti uutta tiedonkeruuta tai kysyttäisi samoilta kohderyhmiltä samoja asioita, vaan hyödynnetään sitä, mitä jo on saatavilla, ja täydennetään sitä tietoa tarpeen mukaan. 3. punkti on tuo pitkäjänteisyys. Et niin kuin tiedetään, vaikutusten aikaansaaminen, erityisesti vaikuttavuuden aikaansaaminen, vie aikaa, joten myös seuranta vie aikaa, ja me ei pystytä tekemään sitä heti. Et me tarvitaan myös se kuva siitä, että missä me ollaan ja mitä muutoksia sitten missäkin suhteessa saadaan aikaan. Että on tärkeää muodostaa se lähtötilanne sille seurannalle ja arvioinnille. Ja se on nimenomaan se, mitä me ollaan nyt näiden raporttien kautta pyritty tekemään. Ja viimeinen punkti on se tiedon tulkinta ja kehystäminen. Niin kuin tiedetään, että etenkin kulttuurin toimialalla niin asiat on laajoja, on moniulotteisia. Et me ollaan havaittu, että me tarvitaan tämmöisen määrällisen tiedon rinnalla tätä syventävää tarkastelua ja myös sitä, että me asetetaan asioita kontekstiin ja tulkitaan sitä, että mitä mikäkin luku tarkoittaa ja millä tapaa, mitä se kertoo todellisuudesta ja vaikutuksista ja vaikuttavuudesta. Mutta nyt mä oon käyttänyt sen aika lailla puolisen tuntia, joka oli mulle tämmöinen maksimitavoite, eli mä kiitän ja lopetan jakamisen ja mielelläni kuulen kommentteja ja kysymyksiä.